No niin, huomenta vaan täältä paikalliselta lentokentältä. Ollaan Kajaanissa ja kello on aamu 7 ja ollaan lähdössä aamulennolle. Ja mitä puhe, että lähdetäänpä lentämään. Saatiin GoPro-kameralle tuo startti, nimittäin oli kyllä yksi haasteellisimmista startteista, mitä on pitkiä aikoihin ollut. Tai siis semmonen startti, että tunnusti jo hetken, että tää meni nyt ihan perseelleen, mutta mä sain sitten seivattua sen tilanteen. Eli paramoottorilla lentämiseen niin tämmösiä parhaita hetkiä on aamut ja illat. Mä ite tykkään enemmän ehkä illoista, koska silloin on tunnustaa, että sille niin loputtomasti aikaa lennellä. Mut sitten taas aamulla niin keli koko aika heräilee, aurinko alkaa enemmän lämmittää ja tulee sitten turbulenssia ja nousuvirtauksia tää ilmaa. Ja aamulla on aina vähän semmonen niinku kiireen tuntu. Niin kuin nytkin näkyy, niin kumpupilviä on jo taivaalla. Me ollaan nyt pilvien yläpuolella, eli inversion yläpuolella, mutta heti kun laskeudutaan vähän alemmas, niin tässä alkaa keli vähän pomppuuttamaan, eli meillä pitää pysyä ylhäällä. Otetaanpa taas vähän korkoja. Joo, tosiaan, niin tää kesä on ollut itselle semmonen uusien juttujen kesä. Me ollaan tuolla Suomussalmella aloiteltu tekemään varjoliitimille niinku venehinauksia. Eli veneellä hinataan varjoliitimiä ilmaan ja päästään tosi korkealle, jopa korkeammalle mitä nyt ollaan. Ja sitten siinä se idea lähtökohtaisesti on se, että me harjoitellaan kaikennäköisiä temppuja sitten siinä järven päällä. Sitten se ottaa akrobaattisiksi varjoliidoksi, eli niinku akroksi. Ja esimerkiksi Instagramista voitte käydä kattoo, jos ette ole käynyt kahtomassa mun Instagramia, niin käykää nyt kahtomassa, niin tiedätte sitten minkälaista se akrolentäminen on. Löytyy nimellä Keränen Lauri, kaikki yhteen. Oh yeah! Sitten mä oon opetellut monennäköisiä uusia temppuja varjoliitimellä. Mä oon paramoottorin kanssa tehnyt muun muassa satspiraalia ja barrel-rollia. Ne on itelle semmosia uusia tosi hauskoja juttuja. Ja nyt sitten tämmöisenä uutena juttuna mä kokeilen myös tätä, että kuvais paramoottorivideoita ja rahoittaa sääntä. Koska mä luulen, että tää voisi olla niinku viihdyttävämpää katsottavaa kuin semmonen perinteinen GoPro-matsku, joka on vaan tästä päästä kuvattu. Kajaanihan on nätti kesäkaupunki. Kajaanin linnaa, Renforsin rantaa tässä niitten yläpuolella lennetään ja meillä valitettavasti pitää pysyä yli 300 metrin korkeudessa, ilmailusäännöt sanoo sen, niin on tosi mahtavan näköisiä mestoja, jos oikein tuolta niinku pinnoissa liippaisin, mutta ei lähdetä sääntöjä rikkomaan. Mä en oo oikein sille aamuihminen, että mä tykkäsin enempi aina lennellä illalla, musta mä oon enempi skorppi. Mulla on enempi ajatus mukana ja mulla on semmonen niinku inspiroitunut olo ja aamut on vähän enempi semmoista selviytymistaistelua. Kyllähän tässä herää. Mut jos että mulla ei oo semmonen ihan älytön hullutteluolo, mut kyllä mä haluan tähän videoon näyttää teille, että minkälainen on SAT-spiraali, eli satti, akromanööveri. Tää on niinku tehdään akroa, niin yritetään tämmönen niin sanotusti boksi, eli semmoseen kohtaan, että jos joku menee pieleen, että siihen olisi vähän niinku edes turvallinen tippua alas. Ja mulla nyt
Tuossa alapuolella on boksi, tommonen pelto. Että jos mulla menisi kaikki hommat ihan blörinäksi ja joutuisin heittämään pelastusvarjo, niin mä tippusin sitten sillä pelastusvarjolla tohon pellolle. Enkä veteen, koska veteen olisi tosi vaarallista tippua paramoottorin kanssa, siinä hukkuu. Mutta mäpä nyt heitän sitä sattia. Juhu! Voi veljet! Kyllä muuten tahtia näkyy silmässä. Pitäis vähän tyhjäkääntiä saattaa isommalle tästä vehkeestä, kun aina sammuu, kun löysää kaasun, tai ei se nyt aina sammu. Mut jotenkin tuntuu, että heti kun tulee vähän G-voimia, niin se tykkää heittää sitten pyyhkeen kehään. Herranen aika. Niin kuin mä sanoin, että en oo aamuihminen, niin siis tuntuu oikeesti, että niinku tajuu sumentuu, kun rupeaa kunnolla pyörittämään. Ja sitten illalla ei oo mitään ongelmaa, että voi hullutella vaikka mitään. Oi veljet. Ja nyt ollaan sitten inversio alapuolella. Pumpupilvet jää tuohon meidän yläpuolelle ja ilma ruppee vähän hyppyyttämään. No niin, siinäpä oli sitten semmonen aamulento. Tästä on hyvä lähteä jatkamaan kaunista kesäpäivää. Ja mä voisin tässä videon lopussa kyllä esitellä teille tämmösen retkeilypakuun, reissupakuun, lentopakuun, tämmösen näin. Adventure Van. Niin on rakennellut tämmösestä Peugeotin bokserista. Ja mulla oli ihan peruspakettiauto, mä eristin sen ja verhoilin vähän seiniä. Tein sänkyä ja vähän ruoanlaittopistettä ja totta kai paikka paramoottorille. Ja mulla on aina vähän kuivamuonnaa mukana ja kahvia, teetä, termasellia ja kertsiastioita, öljyä, suolaa, pippuria. Sitten mulla on jääkaappi. Mobile Cool. Tuommoinen, niin se on tällä hetkellä, mulla ei vielä ole hupiakku, niin tähän tulee virta vaan silloin kun mä ajan autolla. Mutta jos mulla on vaikka tunni ajo aamulla, niin se pysyy koko päivän silleen mukavasti viileänä. Lihoja en oo silleen niin kuin pidempää aikaa. Et jos on ollut jotain grillihommia, niin tyyli on syöty kyllä heti. Mutta niin kuin nyt näin reissumuodona, niin kyllä mä oon soijasta tykännyt, soijasuikalla ja soijarouhetta. Koska ne ei tarvitse kylmää, ne ei mene pilalle, sillä voi niin korvata lihaan. En oo vege, mutta käytännöllisyys. Ne maistuu ihan hyvälle. Ja mulla on täällä takatilassa sänky aika korkealla, jotta tähän jäi mahdollisimman paljon tilaa sitten niin muulle roinalle. Tällä hetkellä siinä on vähän akrovarjoliitimiä, tandemivarjoliitimiä ja XC-varjoliitimiä ja paramoottorivarjoliitimiä. Näitä nyt on sattunut kertymään. Harmi, että sitä on niin paljon, mutta anyway. Niin toki tuo asuintila pysyy aina niin kuin sitä siistimpänä, mitä enempi on tämmöistä rojuutilaa, että voit vaan tuupata ne tuonne, niin sitten ne ei pyöri tuolla asuintilassa. Ja kyllä mä tykkään tästä systeemistä jopa enemmän kuin matkailuautosta, koska matkailuautolla et voi koskaan ajaa niin kuin okittaa järvelle aukensa takaovet, mennä pötköttelemään tonne sänkyyn ja se raitis järvituuli käy niinku tosta auton läpi ja siinä ottaa yksi hardseltzeri ja ottaa vähän bluesia kitaralla. Se on kyllä ihan päällikköhommaa. Niin saisinkohan mä vähän niin pirun siisti kynnysmatta. Welcome motherfucker. Jos ajateltais, että nyt olisi tänne
järvelle päin tästä näkymä ja siis niinku nytkin käy, kun sivuovi ja takaovi on auki, niin niinku ilma virtaa niin hyvin läpi tästä, että vaikka olisi niinku tosi todella kovaakin helle, niin tässä jotenkin sille aina niinku raidis mukava ilma olla. Ja sitten kuuman päivän jälkeen, kun illalla vähän laskeutuu viileämpi ilma, ei tarvitse hirveänkään kauan pitää ovia auki, kun on ihan semmonen mukava lämpötila ja hyvä ruveta nukkumaan. Tämmöstä, mut joo. Lentovideo, niin lentovideohan tämä on. Palaillaan lennokkaissa merkeissä. Moi!